Joo, elikkä tässä olisi testissä tämmönen Jomsi PC Storesta tilattu laite. Tämähän on ihan tämmöstä Asuksen merkkiä ja Windows 8 ja Vision 13 ja HMD kaapelit ja kaikki. Niin joo, niin jos mä nyt eka vaikka näytän mitä täällä sisällä on. Vittu. Sinne meni vetteen maan ja tää on tää vasara, joka viime videosta tuttu ja tällä kyllä saa luukut kun luukut auki ja varsinkin tämmösten vehkeitten. Otetaan vaikka tuo kulma eka. Jos se nyt lähtis siitä sitten. Eli tosiaan tähän maksoi jotain 18 000 ja se oli alennuksessa puoleen hinta. Jos lähtis tästä näin. Niin, että ihan uutena koneena tilattiin ja niin tosiaan joo, jos me sitten vaikka saatais vielä vähän tätä auki tästä. Joo, tässähän tosiaan nämä radiot ja kaikki. Ja näillä voi vaikka kuunnella niitä Blu-ray-videoita. Joo. Noin. Ja sitten tää tässä. Tämähän on se näytön lähe. Jos me vielä avattais toi toinen paikasta nopeasti. Se lähti siitä. Hyvinhän se lähtee. Joo. Noin. Niin. Nyt päästään itse tähän hommaan, että tässä on tää tuplaydin 3 prosessori ja täällä on mun mielestä se virtalähe. Ja sitten tässä on taas tätä Asuksen laitetta. Joo. Unohdinkin tossa sitten mainita, että tämähän on monitoimi retkeilijän takka, että tää toimii myös mönkijän moottorina. Niin jos me näin lyötään noin maksimissaan 10 kertaa. Sitten me saadaan oikein hyvät asia-äänekkyydet ja merkit ja kaiken maailman turbotakat ja nää tähän mukaan. Ja jos me tonnekin vaikka. Tämähän on sitä ainetta millä tää koko takka toimii. Muutenhan ei takka toimi, jos ei siihen vähän sytytysnestettä laita ja tulitikkua. Ja kyllä mä tälle arvosanaksi antaisin ihan varmaankin. Jos me vielä saadaan siihen 1 puu mukaan, niin 5/5, koska tähän kyllä palaa aika hyvin. Ja jos me vielä tähän muutamat kirjat saamme mukaan. Ja sitten jos me vielä lyön sitä 3 kertaa, sit se palaa vielä lujempaa, kun me laitetaan vähän tätä moottoriöljyä vielä. Ja joo, 5/5 ja Correcin lasipesuaineen nesteet toimii.
Hyvin kyllä näyttää toi takka palaava, että hyvät makkarat tässä kyllä sais aikaa. Joo, eli tää toimii tosiaan myös kiukaana. Lämmittää kyllä mukavasti, että kivat tämmöiset ropisuäänetkin. Tässä on tosiaan tää lopputulos sitten, että tää kiuas ja tietokone ja ensinnäkin vielä maailman paras grilli, niin tää on niin hyvä laite. Suosittelen ostamaan. Vielä jos saatte tuon tuplaydin 18568 prosessori jäähdyttimellä, niin se on kyllä hyvä sitten. Voi kato, ihan puut palannut ja makkarat paistettiin tossa kavereitten kanssa ja vähän otettiin löylyä, että kyllä tää on ihan hyvä sitten päättää näin nää perjantai-illat.